Eli tässä pullossa on lapsilukko, niin se aukeaa silleen, että painat korkkia alaspäin ja ruuvaat auki. Noin. Se kannattaa avata valmiiksi ennen kuin alkaa täyttämään. Sitten käännetään tää sähkötupakka suutin puoli alaspäin ja otetaan tästä kuviollisesta osasta kiinni ja kierrätään auki. Noin. Sitten täällä sisällä on tollainen putki, niin pitää varoa, ettei sinne mene nestettä, koska muuten se tulee sitten täältä suuttimesta suuhun ja se ei ole ihan hirveän mukavaa. Eli sitten vähän kallistaa tätä höyrystintä vinottain, niin sitä ei sitten joudu sinne. Puristetaan pullosta nestettä. Noin. Ja tosiaan sen nesteen pinta pitää olla maksimissaan 5 mm tuosta putken suusta alaspäin. Ja nyt voi laittaa apun paikalleen.